Ja tervetuloa jälleen kerran Lohjan ohjaamoon jo huikeeta toista kertaa. Ja täällä juttelemassa Viitasen Sami. Ja Pietilän Jussi. Ja nyt viedään Resolin toista podcastia. Kyllä. Viime kerralla jutusteltiin vähän siitä, että ketä me oikeastaan ollaan, minkälainen yritys on Resol. Ja ehdottomasti lämpimät suositukset sille, että käyt katsoa sen ensimmäisenkin jakson. Ja tänään nyt sitten hyökätään ja pureudutaan suunnittelun maailmaan. Eli puhutaan kiinteistöhuollon suunnittelusta ja yrityksen suunnitteluprosesseista ylipäätään. Mutta vielä ennen kuin mennään siihen suunnitteluun, niin semmoisena uutisena voisi kertoa, että viime podcastin jälkeen ollaan kätelty yhteistyö ammattikorkeakoulun LabTech digimarkkinointitoimiston kanssa ja nyt lähdetään sitten kehittämään Resolia asiakaspolun näkökulmasta tässä ensimmäisessä vaiheessa. Eli... Just näin. Se on meille tärkeä juttu, niin kuin siinä ekassa jaksossakin vähän sivuttiin sitä palauteasiaa, niin meille äärimmäisen tärkeä asia, että saadaan siihen semmoinen selkeä toiminne ja prosessi, miten asiakaspalautetta kerätään ja käsitellään ja varsinkin sitten sen palautteen perusteella, mitä muutoksia tehdään. Mutta vielä ennen kuin mennään noihin juttuihin, niin pitäisi ehkä käsitellä tämä yllättävä somesukseen. Eli miten sä oot itse arjessa nyt huomannut, kun me ollaan nyt näitä tubettajia, niin onko ollut ihmiset nivusissa kiinni? No mä oon huomannut, että kynnys mennä K-kauppaan niin on selkeästi suurempi. Se on suurempi, just näin, kyllä. On ollut kyllä ihan selkeä vaikutus arkeen, mutta en mä tiedä, jos sillä saa muutaman kilo höylättyä pois, niin sehän on pelkkää positiivista. Joo. Meillähän nyt ei mitään varsinaisia tavoitteita ollut niille katsojamäärille, mutta just tänä aamuna katsoin, niin olisiko se nyt ollut sitten jo kohta 85 katselukertaa, mikä on mun mielestä ihan hyvä juttu. On. Et ei olisi ikinä uskonut, että meillä on niin paljon sukulaisia. Kyllä, just näin. Mutta joo, siis suunnittelusta oli tarkoitus tänään tarkemmin jutella ja itse tottunut siihen, kun on ollut eri liiketoiminnoissa mukana ja yrityksissä, niin jotenkin se, että se toiminta on aina niin kuin, totta kai järjestelmällistä, mutta myös varmempaa kuin on joku suunnitelma. Mun mielestä ei voi olla missään yrityksessä niin, että mentäisiin vähän niin kuin kaarna tuulen mukana, että jokainen päivä on vähän niin kuin erilainen ja tuo tullessaan mitä tulee ja sitten ratkotaan niitä ongelmia. Mun mielestä kaiken voi suunnitella niin kuin tarkasti, mutta sitten se on eri asia, että toteutuuko ne suunnitelmat ja saadaanko me ohjattua sitä liiketoimintaa niin, että me mennään tasan sen suunnitelman mukaan. Vastaushan on, että ei pysty. Et sä pysty kaikkea niin kuin hallitsemaan sen suunnitelman kautta. Että tulee niitä muutoksia ja asiakkaalta tulee erilaisia juttuja, työntekijät voi sairastua, koneet voi hajota, mutta se, että meillä on kuitenkin joku tausta, mitä vastaan asioita tehdään, niin mun mielestä se on tärkeä asia. On ja jos nyt kiinteistöhuoltoa erityisesti miettii, kun se on tämmöinen uusi aluevaltaus niin kuin meille, niin tässähän se luonnonvoimien aiheuttama katastrofia ja sekaannus niin kuin niihin suunnitelmiin, niin se on vielä niin kuin isommassa roolissa. Et ehkä sen voisi laajentaa niin, että pitää suunnitella myös se, että miten toimitaan silloin, kun sitä lunta alkaa tulee ja silloin, jos sitä tuleekin useampi päivä peräkkäin ja muuta, että kun on kuitenkin niitä rutiinitehtäviä, mitä pitäisi sen lisäksi sitten vielä hoitaa. Just näin. Siis toi on totta, että sääennusteiden kautta työviikon suunnittelu, kun aletaan näkemään, että on tulossa vähän myräkkää, niin se on niin kuin tärkeä juttu ja yksi osa tätä toimintaa. Joo, ja sitten jos ajattelee sitä, että miten tämä tietyllä tavalla tulee niin kuin portaalta alaspäin, niin voisi varmaan ajatella niin, että meillä on niin kuin vuosikello, me voidaan tähän mennä vähän syvemmin vielä, sitten, että mitä se niin kuin tarkoittaa ehkä ylipäätään, mutta sitten myös mitä se tarkoittaa meille, ja sitten se lähtee sieltä pikkuhiljaa niin kuin valumaan alaspäin ja menee lopulta sitten niin kuin yksittäisen huoltohenkilön to-do-listaan. Kyllä. Joo, jos lähtee purkaa vielä ihan sieltä niin kuin vielä aikaisemmasta vaiheesta, niin siinä, että meillä tulee nyt tarjouspyyntö isännöitsijältä tai taloyhtiöltä. Totta. Ja siinä saattaa olla myös joku niin kuin pohja, huolto-ohjelman pohja, että tehkää tarjous tämän mukaisesti. Niin mielelläni sitten joka kerta käydään paikan päällä,
katsomassa se paikka, kiinteistö, taloyhtiö. Toivottavasti päästään aina juttelemaan myös jonkun hallituksen jäsenen kanssa vähän siitä heidän tarpeesta. Mutta mun mielestä on niin kuin tärkeää se, että me tiedetään jo siinä kohtaa, kun me ollaan tekemässä sitä tarjousta, että sen kohteen ja kiinteistön erityispiirteet. Siihen vaikuttaa esimerkiksi se ympäristö, että millaisella paikalla se taloyhtiö seisoo siellä ja se rakennus ja kiinteistöt. Eli onko siellä puukuormaa, pitääkö meidän nyt siihen tarjoukseen suunnitella sitten jo, että vesikourujen putsauksia on niin kuin normaalia enemmän. Pitääkö ne sisällyttää siihen kuukausihintaan vai onko ne erillisvelotettavia juttuja. Sama juttu se lumen kanssa pelaaminen, että löytyykö sieltä pihalta lumen kanssa niin kuin lähityspaikkoja, pitääkö sitä pois kuljettaa. Nämä on tämmöisiä niin kuin ihan perusjuttuja. Ja oikeastaan niin kuin siitä se muodostuu se meidän tarjous niin kuin siitä tavallaan sen ylätason suunnittelun kautta, että isännöitsijä taloyhtiö pyytää niin kuin tätä, ja sitten me tuodaan siihen muutama mauste, että meidän mielestä kannattaisi vielä ottaa nämä huomioon. Nyt kun me ollaan käyty siellä paikan päällä, meillä on alustava niin kuin tieto, että teillä on niin kuin hyvin puustoinen paikka, tai teillä on hyvin tuulinen paikka, tai märkä paikka, tai mitä ikinä onkaan. Niin tosta se lähtee niin kuin sitten rakentumaan sen tarjouksen kautta, ja sitten kun toivottavasti päästään kauppoihin, niin sitten me muodostetaan taloyhtiölle se vuosikello, joka käydään sitten kiinteistönhoitajien kanssa läpi, että tässä kohteessa pyöritetään niin kuin tämän isomman suunnitelman kautta näitä juttuja. Joo. Eihän se vuosikello ihan älyttömästi niin kuin muutu eri kohteiden välillä, mutta kuitenkin jonkun verran. Talvi on kuitenkin sama joka paikassa. Useimmiten samassa kohdassa. Nimenomaan, että tässä toimitaan nyt 2 paikkakunnalla, joiden ero on 25-30 kilsaa, niin lunta sataa yleensä samaan aikaan molemmissa päissä ja aurinko paistaa molemmissa päissä samaan aikaan. Että sen kautta niin syksyt ja keväät ja kesät ja talvet on aina samoissa paikoissa, että ei sillä lailla tarvitse lähteä niin kuin pyörittämään, mutta kuitenkin sitten se paikkakohtainen niin kuin suunnitelma niin rakentuu sitä kautta. Joo, ja kyllä kun mä kuuntelin niin kuin tarjouksen rakentamista, niin itselle tuli sellainen olo, että sehän on äärimmäisen tärkeää niin kuin monestakin suunnasta, koska se määrittää tietyllä tavalla sen, että minkälaisia resursseja me tarvitaan, eli se niin kuin takaa myös sitä palvelun laatua sinne asiakkaan päähän, että meillä on tarkalleen tiedossa, mitä me tämän taloyhtiön kanssa tehdään, jolloin me voidaan sitten allokoida ne resurssit sen mukaan, että ne hommat tulee tehtyä, ja totta kai sitten taas toisinpäin ajatellen, niin taloyhtiön intressi on se, että se kustannus vastaa sitä työmäärää, jonka me niin kuin aidosti tehdään. Et ei meillä ole mikään tällainen pulkkitarjous, jonka mukaan niin kuin kaikki hinnoiteltaisiin samalla tavalla, vaan se perustuu siihen työmäärään, mitä siellä tehdään. Sehän se on, ja tuohon vaikuttaa totta kai myös niin kuin se paikan lisäksi. Niin ihan jos miettii sitä kiinteistöä itsestään, että onko se niin kuin rivitalo, onko se kerrostalo, kuinka moni kerroksinen se, onko siinä tasakatto, onko siinä harjakatto. Kaikki tällaista siihen vaikuttaa. Liian usein tulee niin kuin sellainen tarjouspyyntö, että tehkää niin kuin tarjous tämän sisällön mukaan. Ja sitten kun sä avaat sen, mietit, että tämä on tasakattoinen talo, että se ei vaadita esimerkiksi katolla käyntiä. Mikä mun mielestä olisi ihan niin kuin todella tärkeä juttu, että sieltä katolla käytäisiin niin kuin sen huolto-ohjelman puitteissa jo niin kuin tietyn verran vuodessa, mutta totta kai nämä on nyt semmoisia juttuja, mitä mistä aina lisätään niihin. Niin se, että me suunnitellaan ja pystytään vähän sparrailemaan ja pyörittelemään näitä asioita, niin mun mielestä tuo aika paljon sitä varmuutta niin kuin tähän tekemiseen, kun meillä on joku suunnitelma. Se voi olla, että se on niin kuin väärä, mutta sitten sitä on helppo muuttaa, kun me huomataan, että hei, ei nämä jutut mennytkään tässä taloyhtiössä niin kuin me suunniteltiin, että nyt muutetaan tätä. Että täällä olikin tämmöisiä juttuja. Mutta se, että jos meillä ei olisi mitään, että me mentäisiin joka päivä sinne vaan niin kuin hanskat kourassa, että ollaan valmiita tekemään kaiken näköistä, niin ei olisi kovin hyvä. Joo. Se ei olisi tehokasta. Työntekijät ei tietäisi, mitä tehdään. Asukkaat ei tietäisi, mitä siellä pihalla tai kiinteistössä tapahtuu. Että kyllä se suunnittelu on niin kuin kaiken A ja O. No, sitten me päästään sellaiseen mielenkiintoiseen aiheeseen kuin talvi. Ja sen talvikunnossapidon suunnittelu, niin selitäs nyt Jussi, että minkä takia se on niin hankalaa, että kaikkien taloyhtiöiden pihaa ei aurata niin kuin samaan aikaan. Kun tämä on hirveä ongelma niin kuin meidän taloyhtiössä, että aina aamulla mä huomaan, että siellä on sitä lunta ja jossain muualla aurataan, mutta meillä ei.
niin eihän se periaatteessa ole hankalaa. Jos olisi sopiva määrä euroja, niin sehän olisi hyvin helppoa, että ostettaisiin joka taloa varten oma kone. Ja sitten vähän palkattaisiin niitä kuskeja. Niin periaatteessa sillähän se hoituu, mutta sitten tietysti kun tullaan tähän realismiin, niin meillä on tietty määrä koneita, jotka toistaa sitten tiettyä lenkkiä. Ja vähän sitten lumen määrästä riippuen, niin se starttiaika niin sit vaihtelee. Että niin kuin tuossa puhuttiin, että sen sääennusteen mukaan niin kun mennään, niin totta kai me siis katsotaan sitä, että paljonko on se akuutti lumisade. Yleensä on niin, että 3-5 senttiä märkää lunta ja yli 5 senttiä pakkaslunta, niin lähdetään auraamaan. Ja sitten totta kai katsotaan, että mitä se seuraava päivä tuo tullessaan. Ja se loppuviikko. Et lämpötiloilla on niin iso vaikutus, ja sillä, että jatkuuko se sade vai tuleeko se vetene vai onko se vaan kertasade, mikä pitää saada sitten hoidettua pois. Mutta siis tavallaan, jos nyt miettii sillä, että miksei kaikki aurata samaan aikaan, niin kyllä se on vaan ne resurssit, että ei se ole isommillakaan yhtiöillä, huoltoyhtiöillä tapahdu niin kuin samanaikaisesti joka paikassa, vaikka varmaan voi olla nopeammin, koska heillä on sitä kalustoa enemmän. Mutta meillä on siis konekohtaiset niin kuin lenkit, meillä on tietty kuski, joka hoitaa tiettyä lenkkiä, ja sen lisäksi meillä on sitten käsilumityöporukka, joka sen auran jälkeen käy sit hoitamassa vielä sellaiset paikat, mihin se aura ei pääse tai ei pysty ottamaan tai on jäänyt jotain kokkareita tai muita jälkiä, niin ne käy siivoamassa ne pois. Eli me ollaan siis jo kauan aikaisemmin niin kuin syksyllä mietitty ne lenkit valmiiksi. Me ollaan yleensä niin kuin syys-lokakuu on sitä aikaa, kun sovitaan siitä talvikunnossapidosta. Nyt tämmöisten yhtiöiden kanssa, kenen kanssa meillä ei ole sitten niin kuin sitä muuta huoltotoimintaa. Eli kyllä me otetaan talveksi aina sitten muutamia ylimääräisiä niin kuin kohteita, joissa hoidetaan pelkkää talvikunnossapitoa. Mutta siinä syys-lokakuun aikana, kun se taloyhtiöiden määrä varmistuu, että missä sitä talvikunnossapitoa tehdään, niin sen jälkeen se suunnitellaan sit konekohtaisesti se aurauslenkki. Ja kuskin kanssa käydään paikat läpi. Kuski on myös mukana, kun laitetaan aurausmerkit aikanaan lokamarraskuussa paikalleen ja tutustutaan niihin paikkoihin. Toki nyt kun sama kuski on sitten aurannut useamman talven, niin kyllä ne pihat sit aika nopeasti tulee tutuiksi ja ne pihan yllätyspaikat ja muut. Mutta tuosta se niin lähtee, että konekohtaiset lenkit samojen kuskien kanssa pelataan ja käsilomityöporukka sitten kiertää ne kohteet aina sen yleensä niin kuin auraamisen jälkeen. Että toi on sitä. Ja sitten siihen lisätään se sääennusteen seuranta ja sitten kaikki muut yllätykset, mitä matkan varrella tulee, että onko jossain jotain akuuttia isompaa. Lämmitysöljy on loppu. Niin, tai sitten saattaa olla joku paikka vuotaa tai on tukossa tai vaatii muuta akuuttia huoltoa. Että kun meillähän on kuitenkin semmoinen tilanne, että kaikki työntekijät tekee kaikki juttuja. Joo. Ei tietenkään niin, että se osaamisalue ei olisi niin kuin oikein, mutta meillä myös putkimiehet tykkää aurata ja sähkömiehet tykkää tehdä lumitöitä, niin kaikki tekee kaikkea. Ja se tavallaan niin kuin helpottaa. Joo. Ja totta kai tulee sitä kautta, että ne meidän resurssit on sen verran pienet, että me ei voida istuttaa ketään myöskään silloin lumitöiden aikaa siellä hallilla niin kuin päivystämässä. Että jos jossain joku batteri on kylmä, niin se lähtee saman tien katsomaan, vaan ensin aurataan ja sitten sama päivän aikana hoidetaan ne päivän aikana tulleet ylimääräiset keikat. Kyllä. Mutta ehkä tässä niin kuin vielä se hyvä mainita, että kun se kiinteistöhuolto koostuu niistä rutiinitöistä, tavallaan siitä peruskuormasta ja tasosta, mikä siellä työpäivässä ja viikossa on, ja sitten tulee näitä tämmöisiä työpiikkejä, että asukas kokee, että nyt mulla on niin kuin hätä, että hana vuotaa tai ei tule vettä tai vesi ei poistu oikeata reittiä pitkin tai mitä ikänä. Niin kyllä se meidän tavallaan juttu on se, että me ollaan pirun hyviä siinä rutiinitöiden hoitamisessa ja me pyritään hoitamaan saman tien ne ylimääräiset keikat pois, ettei kävisi niin, että joku vuotava hana vuotaisi niin kuin viikkotolkulla. Et jos ei sitä pysty ihan saman päivän aikana, niin kyllä se meidän arvolupaus on ollut se, että se on niin kuin seuraavan 2 päivän aikana hoidettu se asia. Jos ei ole kyse jostain semmoisesta asiasta, että siihen on vaikea saada osia ja niiden osien takia kestää se korjaustyö pitkään. Koska mä näkisin niin, että mitä nopeammin me päästään takaisin niihin rutiinitöihin, niin sitä paremmin. Joo, se on meille tehokasta, se on sille työntekijälle mielekästä,
mutta myös niille asukkaille, että ne asiat ei jää roikkumaan. Se on just näin. Ja se, mikä on mielenkiintoista vielä, jos palataan tähän niin kuin aurausjärjestykseen ja näihin asioihin, niin mehän nykyyhteiskunnassa varsin paljon totutaan jonottamiseen. Se on meille ihan niin kuin arkipäivää, että jos me mennään ravintolaan, niin vaikka se olisi pikaruokaravintola, niin me ymmärretään se, että kun me odotetaan siinä autokaistalla, niin me ei saada sitä ruokaa niin kuin ensimmäisenä, jos siinä on 2 muuta jonossa meitä ennen. Että se ei ole niin kuin epätavallista, että me jonotettaisiin, ja sen takia varmaankin se tieto siitä, että missä se aura liikkuu, koska se tulee juuri meidän pihaan, niin se on niin kuin sitä ydintä, mitä me on puhuttu ja mihin sä viittasit siinä viimeisessä jaksossakin, tai viime kertaisessa, että jos me saadaan rakennettua järjestelmää, että siellä taloyhtiössä on niin kuin tieto, että milloin tämä tapahtuu, niin se jo heti helpottaa sitä tilannetta, ja toivottavasti tämä podcasti menee mahdollisimman monen ihmisen korviin siinä mielessä, että uskon, että sekin helpottaa, että on tietoa, että tämä on niin kuin mietitty juttu, tämä ei toimi randomisti eikä niin, että joku kahvittelee jossakin ja sen takia sitä pihaa ei aurata, vaan kalusto ohkaa punaisena ja kaverit on yötä myöten tehnyt sitä työtä, että se on niin kuin se jono olemassa, mutta missä kohtaa se sitten pystytään toteuttamaan, niin se on tietenkin se. Joo, meillä on muutama semmoinen kohde esimerkiksi tässä on Lohjan keskustassa ja Nummelan keskustassa liikehuoneistoja, mitkä pitää olla tiettyä aikaa tehtynä. Ja totta kai ne hoidetaan niin kuin ensiksi, ennen kuin lähdetään sitten sille taloyhtiökierrokselle. Mutta siis toi on ihan totta. Ja mahdollisuuksien mukaan pyritään kääntämään myös se lenkin startti niin, että tänään se voi alkaa niin kuin taloyhtiö 1 ja päättyy taloyhtiö 10, ja sitten seuraavalla kerralla niin se alkaakin taloyhtiö 10 ja päätyy taloyhtiö 1. Yes. No sitten sen lisäksi totta kai hiekotus on niin kuin se, mikä tapahtuu heti sen auraamisen jälkeen, joskus jopa samanaikaisesti. Ja niin kuin siinä edellisessä jaksossa viittasinkin, että miksi naapurin taloyhtiön piha on hiekotettu ja meillä ei ole, niin sehän voi johtua sitten jo ihan siitäkin, että se hiekka on sitten vaan just siitä kauhasta loppunut siinä kohtaa ja kuski on hakemassa lisää sitä hiekkaa, mutta siis kyllä meillä on niin kuin se idea, että jos ne kelit ja se piha on siinä kunnossa, että pitää hiekottaa, että jos huoltomies itse kokee, että nyt se tossu ei ihan pidä siinä pinnassa, niin 100 varmasti se hiekotetaan. Että ei koskaan jätetä sitä pihaa edes niinku ajatuksella sillä, että tämä ehkä saattaa olla vähän liukas, vaan kyllä siinä on niinku kyseessä varmuuden maksimointi. Meillä tietysti kalusto lisääntyy samaan mukaan, kun tämä toiminta kasvaa ja palvelutaso nousee sitä kautta, että koneita on hankittu oikeastaan niinku säännöllisin väliä jo lisää ja ollaan panostettu siihen ja varmaan just tämä talvikunnossapito on jatkossakin sellainen, mikä kehittyy entisestään ja sen palvelutaso nousee ja ne vastaajat pienenee, että kyllä se on se meidän niinku, en mä tiedä, onko se edes niin pitkän tähtäimen juttu, vaan ihan kyllä se on niinku jatkuvasti mielessä, että kaikkea pitäisi pystyä tekemään nopeammin ja tehokkaammin. Kyllä. Ja sitten jos miettii sitä vähän niin kuin juridisesta näkökulmasta, niin taloyhtiöhän on vastuussa siitä, että ne pihat on turvalliset, ja se toteuttava elin on niin kuin se kiinteistöhuolto. Ja kun taloyhtiö ostaa palvelun kiinteistöhuollolta, niin me sitoudutaan siihen, että me toteutetaan se oma puolemme siitä, eli huolehditaan, että se piha on turvallinen, ja tämä on niin kuin se motivaatioketju tavallaan, niin kuin, että ei siellä ole sellaista, että sitä ei haluttaisi tehdä, vaan se on just niin kuin sanoit, että kun se huomataan se tarve, niin kyllä siihen reagoidaan niin nopeasti kuin vaan pystytään. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä se on näin, ja sitten tavallaan sehän varmistetaan vielä sillä, että se käsilumityöporukka, joka on samalla myös se käsihiekotusporukka, niin nehän sitten viimeistelee sen portaiden edustat, mihin ei välttämättä koneella ihan pääse kiinni, tai jotkut roska-alueet, jätealueet ja postilaatikoiden edustat tällaiset. Ja tämähän on yksi asia myöskin, mistä välillä tulee palautetta, että ihmiset pohtii sitä, että minkä takia meidän tätä ja tätä aluetta ei ole nyt luotu lumesta puhtaaksi, ja siellä on kuitenkin jo aura käynyt. Niin kun meillä on eri porukka, joka tekee käsilumitöitä, eri porukka, joka ajaa sitä auraa, niin se ei tarkoita välttämättä, että ne on peräkkäin siellä, niin kuin saman tien peräkkäin, vaan se saattaa taas olla, että se käsilumiporukka on sitten tulossa vasta. Että siihen ei kannata niin kuin murehtia, jos auran perävalot näkyy ja joka nurkka ei ole vielä niin kuin tehty. Se on se juttu, ja onhan tuossa tullut semmoisia niin kuin
huvittavia tilanteita, että aamu 4, kun olet saanut jonkun pihan aurattua, niin puhelin soi ja sieltä möröjä miesäini kysyy, että miksi et aurannut, tamppaustelineen edustaa. Sitten olet sillä lailla, että ok, onko sä nyt tulossa niin kuin tamppaamaan sitä mattoa, että kello on aamu 4. Ei, mutta se pitää olla. Sitten joo, että meillä tulee käsilumiporukka kohta tekemään sen. Niin kuin sellaiset alueet, mihin ei koneella pääse tai se ei muuten onnistu. Että ei me haluta myöskään rikkoa mitään tamppaustelineitä tai muita. Että se on pieni virheliike se koneen kanssa. Isoja painavia koneita, niin se on sitten tamppausteline kohta entin. Ja taas palataan siihen suunnitteluun. Että ne on niin kuin suunniteltuja asioita ja mietittyjä, että mitä kannattaa tehdä käsin ja mitä kyllä, koneella. Kyllä, just näin. Muuten sitten jos miettii vielä sitä töiden suunnittelua viikko, kuukausi, vuositasolla, niin kuin me käytetään huoltokanavaohjelmistoa, jossa meidän kaikki työt on, niin huoltokanavassa on myös tämmöinen kalenteriominaisuus, niin tiettyjä niin kuin ei viikoittaisia, sanotaanko, että semmoisia töitä, mitkä tehdään kuukausittain tai joka 3. kuukausi tai pari kertaa vuodessa, niin me saadaan täpättyä ne sinne huoltokalenteriin ja ne ilmestyy sieltä sitten sille vastuulliselle kiinteistöhoitajalle niin kuin automaattisesti, että joku maanantai siellä saattaa olla sitten, että hei, että tässä kohteessa oli nyt tässä kuussa kattokaivojen putsaus ja milloin on sitten lämpöpumppujen ja muuta suodattomien tyhjennyksiä tai muita, mutta että ne tulee niin kuin sen automatiikan kautta sitten sinne työlistalle. Eli käytetään myös niin kuin olemassa olevia järjestelmiä hyödyksi niin paljon kuin pystytään. Eli se menee niin paljon huonommin hukkaan se tietojärjestelmä kuin se Nortiaskin kansi, että sen takia me on valittu tämä digitaalinen lähestymistapa. Käytämme ATK:ta hyväksi. Kyllä. Me ollaan nyt keskusteltu hyvin kiinteistöhuoltoläheisesti ja sitä operatiivista toimintaa keskiössä pitäen, niin yritystoiminta ylipäätään on hyvin suunnitelmallista, tai käännetään niin päin, että semmoinen yritys, joka menestyy, niin suunnittelee tekemisiään. Niin me voitaisiin vähän laajentaa nyt sitä meidän katselukantaa ja miettiä vähän muitakin asioita, mitä me suunnitellaan niin kuin meidän arjessa. Mikä sinulla tulee niin kuin ykkösenä mieleen, jos ajatellaan niin kuin suunnittelua koko yrityksen reson näkökulmasta? Joo, toi on ihan hyvä juttu. Kyllä mä sanoisin, että se lähtee siitä, että meillä on silloin aikanaan ollut se idea niin kuin tästä kiinteistöhuollosta. Että me halutaan tämmöistä palvelua asiakkaalle tarjota ja nimenomaan sitä asiakaspalvelua varsinkin. Sehän on lähtenyt siitä jalostumaan nimenomaan suunnittelun kautta. Eli ollaan suunniteltu sitä ideaa ja se on muokkautunut sitten liiketoimintasuunnitelmaksi. Se on nyt yleensä se, mitä niin kuin voisi sanoa, että vastuuntuntoinen yrittäjä niin kuin väkisinkin tekee. Se ei tunnu kovin kivalta siinä alkuhuumassa, että nyt istutaan niin kuin muutamaksi illaksi miettimään liiketoimintasuunnitelmaa vuosiksi eteenpäin. Mutta kyllä se kuitenkin on niin kuin tärkeä juttu. Sieltä löytyy sitten ne tulevien vuosien jutut toivottavasti, mitä vasta sitä toimintaa nojaa. Mutta sitten kun tavallaan se liiketoimintasuunnitelma on tehty ja tullaan kohti sitä operatiivista, niin kyllä se niin kuin varsinkin se kassavirran toteutuminen, se talouden suunnittelu on mun mielestä ihan yksi keskeinen juttu, että ei mikään juttu pyöri ilman rahaa ja työt ja tekemiset, kulupuoli, budjetointi, kyllä ne pitää niin kuin suunnitella hyvissä ajoin. Se on niin kuin yksi juttu. No sitten toinen juttu on varmaan, niin kuin, mikä meillä on nyt hyvin lähellä sydäntä, niin on se kehitys ja kehittyminen ja se kehitysasioiden lista. Kyllä mä sanon, että se on niin kuin tärkeä asia, eli me tiedetään mitä asioita meillä on tulossa, mitä me pystytään tarjoamaan tuonne asiakaspintaan seuraavan kuukauden, seuraavan 6 kuukauden, seuraavan vuoden aikana. Näistä nyt on sitten puhuttu siinä ekassa jaksossa ja myös tässä jaksossa tuossa alussa. Ja kaikki yhteistyökumppanin kuviot pitää totta kai suunnitella, kenen kanssa me halutaan tehdä operatiivista yhteistyötä ja miten heitä sitten saa kiinni ja onko meillä jotain valmiita malleja ja tällaisia. Että onhan näitä nyt alkanut muodostumaan sitten jo yhteistyökumppaniverkostoa ja sopimuksia heidän kanssaan ja semmoista arkipäiväistä toimintaa. No sitten on sen lisäksi tämmöisiä niin kuin kehittäjäyhteistyökumppaneita, muun muassa nyt tämä Laptik, niin heidän kanssaan on nyt sitten jo hyvinkin tarkasti suunniteltu, että mitä se heidän putka tavallaan niin kuin tuottaa ja miten me päästään niissä eteenpäin. Et kyllä mä sanoisin, että sitä suunnittelua
niin kuin sitä tarvitaan, ja siihen ei pidä suhtautua sillä tavalla, että se olisi jollain tavalla joku semmoinen iso työmäärä tuolla niskassa, että se on niin kuin pakollinen. Se on tavallaan niin kuin pakollinen, mutta se ei ole pakollinen paha juttu, vaan se on pakollinen hyvä juttu. Näin mä niin kuin rohkaisisin kaikkia, ketkä miettii jonkun pienyrityksen perustamista tai sen pyörittämistä, niin kannattaa panostaa siihen suunnitteluun. Se helpottaa, se tuo itsevarmuutta. Joo, ja kyllähän se on niin monta kertaa tullut huomanneeksi, että asia, mikä ei ole suunniteltu, mitä ei ole kalentoroitu, ja niin kyllä se niin kuin jää siinä arjen pyörteissä tekemättä. Jää, tai sitten jos se tulee tehtyä, niin sitä ei tule tehtyä hyvin. Niin. Se on niin kuin se, että kun ei oikein ole sit varmuutta, että mitä sitä nyt, kuka halusi mitä ja kuka toimittaa ja ketä laskutetaan ja kaikki tämmöiset asiat, niin kyllä se näkyy heti siinä. Joo. Ja sitten tietysti vielä jos miettii tällaisia vähän niin kuin tukitoimintoja, kuvailit sellaisia niin kuin erittäin keskeisiä juttuja, mitä yrittäjän tarvitsee miettiä, mutta sitten jos mennään vaikka markkinointiin, niin nyt vaikka just tämä Laptik-yhteistyö, niin tässähän me niin kuin integroidaan ulkopuolinen toimija yhteistyön kautta siihen, mikä meillä on olemassa, ja me tietysti halutaan nähdä asiaa myös eteenpäin, että me pystytään sitä pakettia itse pyörittämään ja hyödyntämään ja kehittämään sitten sen yhteistyön mahdollisesti päätyttyäkin. Ja samalla tavalla niin kuin viestintään liittyvät asiat, niin silloin se just niin kuin mainitsit se kehityspolku, mutta siellä on tietysti myös se toteutuspolku, joka tavallaan pyörii siinä arjessa ja toteuttaa sitä tämänhetkistä mallia, viestiä. Ja se on niin kuin yksi semmoinen tukitoiminto. Ja sitten vielä, mikä tulee mulle mieleen, niin kuin mitä suunnitellaan ja on suunniteltu aika paljon, niin on tavallaan tämä rekrytoinnin ja perehdyttämisen polku. Et meillä on niin kuin malli, jonka mukaan me rekrytoidaan ja me huomioidaan siinä niitä tarpeita, jotka me on johdettu sieltä meidän strategiasta ja jotka on meille tärkeitä ja jotka me nähdään sitten siellä kultaakin arvokkaampana, kun toteutetaan sitä operatiivista päivittäistoimintaa, niin ne työntekijät pystyy tekemään niitä asioita, mitä me on niin haluttu. Toi on tärkeä juttu. Ja toi on niin näkyvä asia, että se näkyisi myös niin kuin negatiivisesti, jos sitä ei olisi mietitty ja suunniteltu. Kyllä. Olisiko meidän tämmöinen niin kuin operatiivinen suunnittelukeskustelu nyt niin kuin valmis? Se on varmaan nyt tässä kohtaa niin kuin podcastin osalta valmis. No nyt kun me ollaan päästy vauhtiin ja siinä ekassa jaksossakin luvattiin, että semmoinen yksi mielenkiintoinen juttu on se tekoäly. Niin, nyt kun me ollaan suunniteltu myös tätä podcastin tekemistä, niin meillä on siellä suunnitelmassa, että seuraavassa jaksossa, sitten kun se ilmestyy, niin keskustellaan siitä tekoälystä ja avataan vähän sitä kuulijoille, että mitä se sitten oikeasti niin kuin on. Miten sitä tehdään, miten me sitä käytetään ja miten sitä pystyy käyttämään tämmöisessä hyvin perinteisessä toiminnassa kuin kiinteistöhuollossa. Ja ollaan luvattu, että me julkaistaan myös se tekoälytalkkari Alpo, niin katsotaan julkaistaanko se siinä jakson aikana, mutta se lähenee kuitenkin koko ajan, että muutamia viimeisiä testauksia tehdään ja päästään sen kanssa liikkeelle, mutta onko sulla jotain nyt tähän tekoälyaiheeseen, mitä sä haluaisit raottaa jo valmiiksi ennen sitä seuraavaa jaksoa? No kyllä mä näkisin niin että yksi semmoinen iso juttu on se, että me halutaan vähän niin kuin osallistua myös tähän keskusteluun, että kun näistä podcastin jaksoista totta kai aina pyritään tekemään mielenkiintoisia, ja se tekoäly on niin kuuma peruna nyt, niin halutaan tuoda vähän niin kuin ehkä perspektiiviä siihen, että miten se vaikka eroaa nyt juuri nyt siitä keskustelusta, mitä on ollut vaikka koneoppimisen tai jonkun robottien tai automaation suhteen niin kuin tässä viime vuosina, jo ennen kuin tämä iso tekoälypuumi niin kuin OpenAIn tuotteen kautta niin kuin lähti liikkeelle, niin se on ehkä semmoinen, että me halutaan niin kuin vähän summata sitä siinä seuraavassa jaksossa. Ja totta kai se on juuri se mielenkiintoinen pihvi sitten lopussa, että miten tämä kiinteistöhuolto pystyy sitä hyödyntämään ja mikä meidän ajatus ylipäätään sen Alpon suhteen. Niin, ja toki siihen liittyy nyt paljon muutakin sitten kuin se pelkästään se Alpo. Että se Alpo on niin kuin yksi ilmentymä siitä, mutta niin kuin vähän vihjattiin, että kyllä me niin kuin pitkässä juoksussa mietitään laajemmin sen tekoälyn käyttöä, että mitä se ikänä sitten onkaan, niin sanotaanko, että se aihe on niin iso ja laaja, että ihmiset ei ehkä vielä niin kuin ymmärrä, että mihin kaikkeen sillä pystytään niin kuin vaikuttamaan ja helpottamaan
kaikkien niin kuin työtä ja tekemistä. Kyllä, ja on taas aika niin kuin kiittää ja kumartaa ja todeta, että jakso 2 alkaa olla tässä. Hyvin toimi uudet mikit. Meillä on täällä suurin piirtein diskon tasoinen mikseripöytä. Kaikkeen on nyt panostettu ja niin kuin muutenkin tässä toiminnassa kalustoon panostetaan aina, niin tässäkin. Ja kiitoksia Sami tästä juttelusta. Kiitoksia. Seuraava jakso. Se on moro. Moi moi.